tiedätkö sä, kuinka paljon sulla on passiivista liikkuvuutta? Ja kuinka paljon sulla on sit kykyä aktiivisesti liikuttaa ja hallita sun kehoa oikeasti? Tosi moni kyselee multa esimerkiksi kaikenlaisia venytysvinkkejä, miten saisi lisää sitä niin kuin liikkuvuutta liikerataan. Mutta mä haastan sua nyt miettimään, että onko sulla semmoista käyttökelpoista kapasiteettia, mitä sä pystyt käyttämään. Morjes, mä oon urheiluhiera Joo Hakala. Ja tää videoklippi, minkä sä tuut nyt näkemään, on mun videovastaanotolta, jonka mä pidin eroimasta.fi verkkokurssi asiakkaalle. Tsekkaa tää. Mä oon ihan varma, että sä alat hahmottaa sun kehon liikkuvuuksia ja sun kehon toimintaa ihan eri tavalla. Tässä on nyt, mitä voit vaikka testata, että ottaa jonkun liikkeen, jonkun tietyn nivelen tai jonkun liikerran, mutta testata sen passiivisesti, jolla passiivisella venytyksellä, missä te menet ihan vaan siihen venytykseen. Katso, mikä se liikerata on, ja sitten koittaa tehdä se sama juttu vaikka aktiivisesti. Ehkä paras esimerkki, mitä tässä kohtaa tulee mieleen, on jos menet lattialle ja sä teet vaikka niinku yhden jalan takareiden venytyksen, sä voit saada kosketettua varpaisiin tai voi mennä vaikka pää polveen asti, mutta teepä sama seisten. Mä pääsen tohon kohtaan, mulla polvikin on vähän koukussa. Jos mä menen lattialla passiivisesti tekemään venytyksen, mä saan helposti kiinni mun varpaista tai jopa ihan sieltä jalkapohjasta asti. Mutta sit kun pitäisi tehdä sama juttu aktiivisesti tässä, niin eihän mulla riitäkään niin kuin lihaksessa vahvuus tai koordinaatio, kehonhallinta, nostaa jalkaa sinne. Tai sitten se kehon lukitteen liikerata, se ei niin kuin koen tarpeeksi turvalliseksi tukevasti, niin pitäisi harjoittaa noita spesifejä juttuja. Ja sitten jos mietitään tätä, että meidän niin kuin arjen toiminnassa, kumpi liikerata meille on arvokkaampi? Se, että sä pystyt saamaan sen pääpolveen tuossa lattialla passiivisessa liikeradassa, vai se, että sanotaan, että sä oot tuolla ulkona liikkumassa, sanotaan, että sä oot meitä kävelyllä. Ja sit sulla käy silleen, että sun kengänkääkki tökkää sinne juurakkoon, ja sä kovalla vauhdilla lennät tästä yli sun painopisteen, ja sä oot täällä asennossa menossa. Niin siinä kohtaa välttämättä se niin kuin lattialla tehty venytys ei paljon auta, kun sä oletkin siinä aktiivisessa tilanteessa, missä on liikemomentti mukana, ja sun lihasten pitäisi reagoida ynnä muuta, niin sitten voikin olla, että tarvittaisiin, vaikka tämän liikkeen treenaaminen voisikin olla hyödyllisempää, paljon hyödyllisempää siihen niin kuin vamman välttämiseen tai siihen, että ei kaatuisi. Tai ainakaan kaatuisi niin pahasti. Ja tämä on yksi juttu, mikä vanhuksilla käy, että minkä takia vanhukset kaatuu niin pahasti ja se lonkka menee rikki, on se, että no nyt kun ne sitten siellä kevätliukkailla hiukan lipsahtaa, niin ei kropassa tapahdu mitään. Nuori ihminen, jos sä katot muksut, nehän kaatuilee tuolla ympäri ja ämpäri, eikä niillekään mitään. No minkä takia? No niin notkeessa kunnossa. Mutta jos ne kaatuu, niin osa kaatuu niin kuin automaattisesti oikealla tavalla. Mutta nyt kun se mummeli kaatuu tuolla kauppareissulla, ja kävelee töpöttää siellä, niin sitten siellä jotain liukasta alla. Bam. Ja jotain menee rikki. Ja sitten kun on vielä ikää, että on niinku hauraamat luut ja kaikki muut. Mutta siinä jos joku nuori kaatuu, niin ensinnäkin se nuori reagoi nopeammin, että se huomaa, että okei, nyt lähti paino alta. Ehkä se ehti saamaan yhden jalan siihen alle, tai se ehti ottaa vaikka käsillä vastaan. Tai kierrättää silleen, ettei nyt niinku mennä tiekko lonkka edellä sinne maahan. Ja silloin on kysymys sitä, että siellä on kropassa enemmän käyttökelpoista kapasiteettia. Mitä tykkäsit tästä klipistä? Oliko siitä sulle hyötyä? Nimittäin, jos haluat saada lisää näitä hyviä kehonhuoltovinkkejä, ehkä päästä kysymään multa kysymyksiä, saada vaikka henkilöt vastauksia, niin klikkaappa tuosta tilaa-nappi tämän videon alapuolelta, tuu erojumeista.fi-kanavan tilaajaksi, niin pääset tekemään lisää tämmöistä hyvää matskua. Palaillaan seuraavalla videolla.